Vähän myös. Noin. Sieltä lähtee jo. Lähtee okei. Noin. Just niin. 3 minuuttia jäljellä. Oi, loistavaa näistä. Just niin, kädet ylhäällä, kädet ylhäällä. Oi! Kädet ylhäällä! Nyt ei lyömään. Kerro! Nyt osuu! Vaan! Siihen jää! Kaiva se sieltä! Kaiva! Onko se jäljellä? Kiinni Nyt jalat! hauskarsi kiinni! Sinne, paino päälle. Hauspe kiinni, ne jalat kiinni! Haet sen vasemman käden pään ympäri. Ja se hauskarsi kiinni! Just sinne, haet sen vasemman. Hauskarsi Noin ja kiinni, paine. Sitten paino päälle kunnolla. Se hauskarsi kiinni! Ei oo kiinni vielä! Paine sinne kaulalle. No niin, nyt vaan! Tasapaino kuntoon, paine Minuutti kaulalle. jäljellä! Se koittaa silata sut pois siitä, tasapaino kuntoon. Ujuta sitä vasenta kättä syvemmälle. Saat se just niin ja hyvä. Nyt alkaa löytymään. Nyt rauhas vaan. Tasainen paine ja tasapaino. Tasapaino. Hae se tasapaino vaan kuntoon. Noin. Ei oo mikään kiire. Se on kivaa alla, haet se halpin takaisin Anna kiinni. kuristaa sillä olkapäällä. Paine vaan se. Ui se halppi kiinni! Antialla paine. Halppi kiinni! Siltaa hyvä! Hyvä. Nyt sais polve sinne väliin! 30 sekkaa! Jalka sinne! 30 sekkaa, Tontsi! Uitse jalka! Nyt on myöhäistä. Oma Polvi väliin! Just niin, loistavaa! 15 sekkaa, hae joku nopea vaan! 10 sekkaa! Noin 10 sekkaa. Hyvä silta! Päälle, siihen kiinni! Päälle! Pari sekkaa! Varsinkin ei tarvii silleen. Ei. Oi! Oteta vaan! Nyt henki. Kädet ylös. Kolme lyönti viimeistä. Just noin! On lähtenyt vastaan siitä. Noin! Sitten taas, katsella vaan! Valmiina siihen No nyt tässä liikkeeseen. vastaan lähet. Joo, just niin, rentoutu vaan. Sepi lyönti. Alusta Sepi lyönti. liike. Nyt haittaa sepi lyönti. Liike, just noin. Nyt tarjota liikkeeseen. 3 minuuttia jäljellä. Liike lyöntiä. Väliitä vaan päälle. Sinne just niin. Rauhoita. Kädet ylös! Kädet ylös. Hyvä liike. Ja uutta hyökkäystä. Sivutta sitten läjäkulmaa. Läjäkulmaa. Sieltä liikkeestä. Just ja uutta hyökkäystä sitten. Lähteellä lyömään vaan. Hyvä liikku sivuttaan. Minuutti Omalla 40. aloitteella lystee. Noniin. Aloitteita vaan. Aloitteita kekä lyömään. Takakädellä on sänny Ei ja voi takakädellä. vastaan vielä. Aloita takakädellä. Torjutte lähet vastaan Aloita siitä. takakädellä. Lyömään Nyt kekä. lyömään! Oi! Just sinne. Paketti Kolmesta jäljellä. Aloita takakädellä. Kädet ylös! Se ekana lähet vastaan, jos tulee. No niin, ja potkuja ja lyöntejä. Potkuja ja lyöntejä. Lisää. Tekee lyöntejä ja potkuja. Älä kattele. Siihen vastaan heti. Ei voi vastaan. Noin! Heti meni! Lisää vaan. Heti meni. Eteenpäin. Se heti meni sinne, kun teit johtaa alkuun. Tekee nyt erä loppuun. Minuutti jäljellä. Lyöntejä. Lyöntejä. Lisää. Kädet ylös. Ovia avaa.
Tavoitteita vaan! Päälle! Päälle! Liiku vähän sivuttaa enemmän, jos siellä. Just tätä hälyä sinne lippelää kunnolla. 40 sekkaa. Kunnolla sitten ei tommosia. Teräviä vaan. Teräviä. Päälle! Päälle vaan. Päälle! Päälle! Nyt lähdet Mennä, kuuluu! Sinne niin. Liiku vaan! Liiku vaan! Lisää vaan! Lisää vaan! Anna Kaikki meni ohi. Kaikki meni ohi. 10 sekkaa jäljellä. Ja tontti. Vielä yksi hyökkäys. Lyö sinne vielä. Nyt päälle! Päälle! Älä jätä keskeyttää. Kun lähet, niin silloin lähet! Ja kädet ylös. Ja otteena Rento liike vaan siinä. Rento liike. vaan! Rento liike vaan. Ja kädet ylhäällä sitten ylhäällä. Noin! Hyvä! Lisää! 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 Muista mitä puhuu! Kaikki peliin! Kädet ylös, kädet ylös. Ei tarvii säätellä yhtä! Ei tarvii säätellä mitään enää! Omalla aloitteella. Niin on kiinni. No niin, päälle vaan! Päälle vaan! Lisää! Omalla aloitteella. Tarkkana niin. Sulla on joku. Nyt toimintaa ei ole! Lisää! Hyvä! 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 Vielä vaan! Vielä vaan! Kavalti kiinni! Älä lasketa oikeeta! Paine päälle taas. Saat pään kiinni sieltä. Haet sen pään. Just niin. Kunnolla se paine sinne kurkulle. Paine vaan sinne kurkulle. Ja tasapaino, tasapaino, tasapaino. Just noin. Sitten tarkkana taas. Tarkkana se sijoittaa sieltä sua pois. Töitä siellä. Aktiivisuutta kekee. Ojata se pää. Just niin. Ja tasapaino taas. Hyvä. Nyt ne jalat irti ja siltaa. Lähes nostamaan. Nyt tarvii tehdä töitä. Sitä siltaa! Jaha, Siltaa! Siltaa! Siitä sitten. Siitä just niin. Just niin. Sinne vaan. Liikettä, älä jää sinne! Tasapaino Liike. sitten. Ohita se käsi. Ohita siitä käden käsi. Noin, ohita se käsi. Siltaa! Siltaa! Ohita se käsi vaan. Sieltä vaan! Joo, ohita toinen käsi. Minuutti jäljellä, nyt pitää tehdä töitä, nyt ei maata siellä enää! Kekee jumalautaa! Töitä! Liiku, varoit sitä Kaikki perin! Liikettä! Pois sieltä! Jää sinne! Koko ajan yritä! Töitä siellä! Just niin, peruskurssi. Jaksaa! Siihen. Painat vaan. Oma kyynärpää mattoa ja Nyt siihen ottamaan. siltaan, kaikki peliä, no mennään! 40 sekkaa jäljellä! Nyt ei jalakapaa siihen siltaan, siltaan! Astu sinne yli vaan. Silta Astu on. triangeli sitä päältä vaan. Just niin, haet sen Hyvä, vaan. näin, Haet sen jää vaan siitä. sinne. Nyt aivan haet sen. Just niin. Tuleekohan? Hyvä! Hyvä! Siitä! Rauhoita nyt ohi! Nyt pitää mennä Siitä ohi! tulee Pitää mennä sitten. ohi kekee. Nyt on pakko mennä Siitä ohi. tulee. Siitä tulee, kun otat sen vaan. Se tulee, kun otat sen. Ei tule! Sieltä. Sieltä! Otat sen kunnolla vaan. Kierrä yli! Käänny päälle! Kierrä yli! Hyvä! Triangeli, pyörä! Pyörä oikealla! Tule triangeli, kun haet sen jalan yli. Just niin! Just niin! Aivan! Käännä yli! Kierrä kaveri! Hyvä! Hyvä! Yes! Ja ottelun voittaja kaikin tuomariäänin punaisen kulman Matias Tontti.